ihan hirveä haisunäätä. Vai mitä, Siiri? Joo, oon ihan samaa mieltä kyllä sunkaan Teemusta. Muuten, miksi on sellainen fiilis, että joku kattoo meitä? En mä tiedä, Siiri. Mitäs tolla meinaat? Mikä toi oli? Olihan se Aleksin puhelimesta vaan joku ääni. Toivottavasti. Okei, nyt mä lupaan. Mä en tehnyt mitään tällä Aleksin puhelimella. Päästäkää mut sisälle! Kuka toi oikein on? Minä! Kuka minä? Milla! Päästäkää mut sisälle! Okei, joo, sori Milla. Oota, me avataan toi lukitus. Noniin, vihdoinhan te pääsitte mut sisälle. Mä oon varmaan ehkä joku puoli tuntia kohta koputellut täällä kaikkia seiniä ja ovia, että te päästäisitte mut sisälle. Nyt ihan oikeesti, mikä tää juttu on? Ja missä Aleks? Ja miksi Roosa sulla on Aleksin puhelin? No, se on pitkä juttu, Milla. Älä aina. Mikä toi ääni oli? Milla, teithän se ton? En. Nyt mä lupaan, mä en tehnyt sitä. Tällä kertaa. Okei, eli se oli taas sinä. Älä oikeesti. Me kohta tää Roosan kanssa uskota sua, Milla. En se ollut minä. Mä lupaan. Kattokaa. Mä voin nyt vaikka pitää kädet eessä ja mä en kolistele mitään. Mikä toi ääni oli? Milla, pistithän sä oven lukkoon, kun sä tulit? Joo, totta kai pistin. Koska miksi muuta pitäisitte ihan turhasta syystä ovea lukossa? Ettekä päästäisi mua ja kyselisitte multa ihan tyhmiä kysymyksiä, jos te ette haluaisi, että se olisi lukossa. Tai niin. Ihan oikeesti, jos nyt se yksi pääsee tänne, niin sua ei voisi enää olla varmaan ehkä olemassa, jos se yksi löytäisi sutkin. Miten niin mutki? No, Aleks vietiin. Häh? En usko. Nyt te huijaatte. Avatkaa tytöt ovi. Onks toi Teemu? Tytöt, avatkaa ovi. Okei, nyt ollaan ihan hiljaa. Ei anneta sen päästä tänne. Ja mennään vaikka piiloon. Okei, mä oon nyt täällä. Tytöt, mä nyt jotenkin yritän viestitä, mutta mä nyt oon täällä itsen loimen sisällä. Toivottavasti se ei löydä mua. Pelottaa ihan superisti. Entäs voiko löytää, mutta mä oon tyyli mennyttä. Mä menin tänne ihmeen kaappin taakse, koska no, miksi en, ja tää on aika hyvä piilo mun mielestä. Silleen, täällä on kans Aleksin puhelin, TikTokia pystyy kattoo täällä näin aika hyvin. Joo, mä tiedän, että te näe mua, mutta mä oon siis Siiri, joka täällä on. Mä oon Pirron ja tää seinän välissä täällä makaamassa. Että joo, toivottavasti nyt se Teemu ei löydä meitä, jos se pääsee tänne. Aukea ovi! Ja hirveä! Mitäköhän mä oikein meson, kun mulla on nuo avaimetkin? Tätärää tytöt, mä pääsen tänne sisälle. Hei tytöt, mä löysin heinäseipään. Hehehehe. Mä nyt kyllä voin löytää. No, siinä on vaan joku ihme piski. Tuolla ei oo kyllä ketään. Nikita, minä ootkin tuttuja. Terve. Mites Pirkolle kuuluu? No, kenelleköhän itsin Pirkolle, mutta ihan sama. Kuka sinä olet? Katsotaan tätä nimikyltistä nopeasti. Ei sinä ollut joku hitsin Makkara Ferro. Makkara merkki nimeltä Ferro. Okei, Makkara. Oisippa sä mun tikussa. No, eihän täällä mitään ollut. Mitäköhän mä oikein kuvittelen?
Ei täällä kyllä ketään ole lähimaillakaan. Mitä mä kuvittelen? Mitä mä Aleksin täältä voin löytää? Ihan käsittämätöntä. Mä otan kyllä lopputilin tästä hitsin haravoimisesta. Mitä sinä siinä kyttäät, Aleks? Kuvaa vaan. No, en mä nyt kerro sulle tietenkään mitä sun pitäisi tehdä. Mutta Aleks. Nyt kuulepas tuli sun viimeinen tää tallireissu. Jos et ymmärrä. Tää nyt pääset tänne enää ikinä, koska nyt mä kolkkaan sut ja sitten kidnappaan sut ja joo. Terve! Ja Aleksei, ennen kuin mä nyt kolkkaan sut tässä nyt tällä nyrkillä, kun mä heitin nyt ton hevon kuukkeliin, niin sano vaan sellaisen asian, että jos sä nyt oot täällä jossain nähnyt tyttöjä, niin mä tuun vielä löytää ne. Ilman sunkin apua. Pai. Lähtikö se jo? Verra, lähtikö se? Lähti vissiin, kun sä väistit noin hienosti. My gosh, täällä on kuuma. Mulla on superkuuma täällä loimen sisällä. Nyt se on jotenkin täältä pois. Ihan nyt juuri. Ja rostu pois sieltä himeen kaapin takaa jo. Mitä täällä just tapahtui? Älä multa ainakaan kysy. Äläkä varsinkaan sitten multa. Koska mä en mikään multakasa. Joo, tiedäthän, että tää vitsi ei kyllä sopinut tähän. Onks meillä keksejä? Teemu on kyllä ihan se, kun mä sanon mun rakasta Ferroa makkaraks. Ihan oikeesti, Ferro, onhan sun tunteet vielä kunnossa. Nikita, oot kunnossa? Chillaa, veli. Sitä varmaan vähän väsyttää toi Teemun poukkoilu. Oliko pakko potkasta mun niinku tänne hevon kuukkeliin? Sarge! Ja no, kello kyllä alkaa olla aika paljon jo, että en kyllä yhtään ihmettele. Jäädäks me niinku tänne nukkuu? Ei dot, mennään rekkaa. Siis, niin. Koska miksi me nukuttais täällä, jos ei Teemu tulee tänne? Ja me on yhtään varauduttu siihen, joten ei tod jäädä tänne. Onks meillä vieläkään niitä keksejä? Milla, sä et ajattele mitään muut kuin keksejä. En niin ajattelekaan. Käy ostaa, ei meillä mitään keksejä sulle oo. Siis, nyt kun mä oon tässä ulkona tällä oottamassa, että pääsitte no sieltä ihmeen romun keskeltä, niin mennäänkö me siis rekkaan nukkuu? Vai Enkös mä ehkä just äsken sanonut niin, kun mulla ei nyt niin hyvin muisti pelaa, kun äsken Teemu vähän kävi riahumassa. Joo, kyllä sä taisit ehkä sanoa sen, mut joo, Milla, kyllä me mennään rekkaan. Hyvä. Mut siis sitä ennen me kyllä käydään viemässä poliisilaitokselle toi Aleksin puhelin. Vai mitätkään muut? Joo, todellakin. Todellakin? Mitä sä niinku oikein ajattelet? Paitsi. Täällä on kyllä aika hyvä TikTokki ja meillä kenelläkään ei ole puhelinta niinku mukana. Mutta kun Aleksilla oli, joten voitaisko me viedä tää vasta huomenna? Koska rekassa ei oo kummiskaan mitään puhelimia tai mitään. Mutta kun ehkä yksi laturin paikka. Oot sä kyllä oikein, mutta kyllä me viedään se tänään vielä. Koska hei, Aleks voitais löytää sitä nopeammin, mitä nopeammin se puhelin viedään poliisilaitokselle. Et sä ajattele mitään muut kuin TikTokia. Sori nyt vaan, mut en. Etkös Aleksi? No hei, sen takia musta katokin näitä se kaikki TikTokkeja, mitä se on tehnyt tänne. Siis, oh my gosh. Nää on outoja. Siis se on ottanut vaan tämän videoksen ratsastaa. Täällä ei yhtäkään video, missä se laukkais. Tai rävähauspätkiä on ehkä pari. Siis, osaaks se laukata? Viedään nyt vaan se puhelin, joo. No okei, mä vien sen tästä nopeasti tonne.